วันนี้ทำสวนผักนะคะการกระต่ายทำรั้วสวนผักนะไปดูกันเดี๋ยวจะหาเกมสักตัวก็ได้นะอันนี้ใช่ไหมหรือว่าอันนี้ทอดกันFor you, na pupu. Pupu, e sa t n g a m a n g m a n g s a k a p e n s Pupu, ya pwede ko marota. Pwede ko pulang. Noin, että se on varmaan siistein tällä alapuolella. Joo, niin kuin lähtitelin muuten. Aika samalla korolla. Kyllä tämä pitää varmaan tänne sisään. Vähän silleen.
oli vähän korkeammalla siinä. Tämä on tukirakenne. Näin. Ei se pupu sitä kautta.